Amsterdam on aivan mahtava. Siellä on kapeita taloja kanaalien varrella ja hyvää, tai no sanotaan hollantilaista ruokaa. Ja ennen kaikkea siellä on juna-asema, mistä voi ajaa vaikka yliopistokaupunki Leideniin, missä on monia museoita, tai sitten Rotterdamiin, missä on erittäin jännä merimuseo. Sisällä museorakennuksessa mieleen hiipuu ensinnä pieni pettymys, kun siellä ei ole laivoja laisinkaan, mutta pihalta niitä löytyy sitten vaikka kuinka. Koko museon vieressä oleva osa satamaa on täynnä mitä erilaisimpia laivoja ja meriliikenteeseen liittyviä laitteita. Dank u wel en tot ziens!